Kaveri. Pieniä sorsia. Nämä on 1/4 siitä yhdestä niistä isoista, mitä oli siellä järven rannalla. Tuossa pienessä ojassa menee Abercrombin joki. On siellä vettä tällä hetkellä. No, lammikoita on siellä täällä, mutta... Tuo tästä niin sen verran nyt on, voi sanoa, että siinä vettä vähän no ei se kyllä oikeastaan seisoo. No joka tapauksessa niin Abercrombien kansallispuiston osa ja lähdettiin huvikseen viikonlopuksi Canberrasta Bathurstiin ajelemaan ja tämä Bathurst on, mitähän olisi 3,5 tunnin ajomatka Canberrasta pohjoiseen mutkasta ja metsästä tietä ja tänne oli vielä erityisen mutkainen jyrkkä lasku ja vaan yksi kaista, mutta ei onneksi tullut ketään vastaan. Täällä on tippukiviluolia, jotka ovat kylläkin suljettu yleisöltä virusvaaran takia. Siellä just puhuin puistonvartijan kanssa ja hän sanoi, että siellä käy siellä luolissa semmoinen tuuli ja se kuljettaa kosteita ilmaa ja että jos siellä joku viruksen kanssa aivastaa, niin se on justiinsa kaikissa se virus. Niin nyt sitten sinne luollaan ei pääse, mutta se sanoi, että käykää nyt katsomassa suuaukkoa. 300 metrin kävely tuosta parkkipaikalta, niin kun me nyt tänne ajettiin, niin käydään vähän käppäilemässä. Tässä on kuitenkin niin ollut autossa saanut istua jo pari tuntia. Niin sulla ei ole enää kävelykeppi käytössä. Ei, se on varmuuden vuoksi mukana, kun ei oikein tiedä, että minkälainen polku tänne menee. Niin hei, sisilisko juoksee tuolla. Tuossa ihan reunassa kivien niin otin mukaan. Sisiliskoja nähty. Kappas, tämähän oli jo... Tämähän alkaa jo näyttää ihan komeita. Tämän maiseman takia jo kannatti tänne ajaa. Ei tässä siihen meidän varsinaiseen suunniteltuun ajoreittiin tukku 3 kilsaa suuntaansa poikkeamaan, että pieni sivupistos. Hyvinkin pienen tauon väärti. Abercrombie Caves. Silurian limestone. Kenian näköistä. Silurian limestone ja 430 miljoonan vuoden takaa on tuo kallio kuulemma. Vanhaa merenpohjaa siis. Tämän näköistä on Abercrombien joen varrella. Ei kyllä kovin kaksinen joki ole tähän aikaan. Mutta komean kanjonin se on tähän joskus ajan myötä kaivertanut. Taitaa tämäkin polku loppua ihan just heti kohta. Vielä sinne menee vähän polkua, mutta tässä on nyt tämän luolan suu. Joo. Hieno nähtävyys. Oikein sisälle pääsekään. Kurkistanpa vielä tähän niin pitkälle kuin päässä. Siinä olisi portti, jonne vähemmän tautisina aikoina sitten pääsee. Tämmöistä. Ei, reippaasti jatkamme mukaan autoon. Joo. Tippukiviluoliin emme päässeet tänään. On viruksien takia suljettu, mutta hienoja maisemia. Muun muassa Silurian aikakauden kalkkikiveä. Taidamme jättää tuon riippusillan nyt kävelemättä. Arjalla on varmuuden vuoksi kyynärsäyvä mukana, jos sattuu tulemaan epätasaisia paikkoja ja jos jalka kipeytyy täällä maastossa kävellessä, mutta eipä näköjään ole tarve. Juuri 2 kuukautta sitten ja muutama päivä päälle, niin Arjalla leikattiin lonkka, että hyvin on parantunut, pystyy jo kävelemään. Yhtenä päivänä oli kävellyt yhteensä 9 kilometriä ja yhdellä kertaa samana päivänä niin
Yksi kävelylenkki oli 6 kilometrin mittainen. Ja melko nopeastikin kävelee, että kännykän GPS mukaan niin menee keskinopeus jonnekin 4,7 kilsaa tunnissa, 4,9. Välillä huiput vähän ylempänäkin. Eberkrompijoki ei kyllä virtaa tällä hetkellä. Ainakaan tällä kohtaa. Mutta joskus viitis. Tuossa kun oli se kallio, niin siinä se virtasi sen verran, että se kallio siihen seinään heijastui se liike. Joo. Joskus 15 vuotta sitten oltiin tämän joen tuolla, olisiko se nyt alajuoksulla vai yläjuoksulla, en ole varma, leiriytymässä yhtenä viikonloppuna näihin aikoihin vuodesta justiinsa, niin se ei kyllä silloinkaan virrannut, että tämä on ehkä paremminkin se sana joki sopii tälle sitten talven jälkeen, kun näillä ympäröiviltä vuorilta sulaa. No ei tänään kyllä juuri lunta ole, nämä on sen verran matalia vuoria, mutta tulee kuitenkin sadetta ja... Sä ei ole tarpeeksi vielä saanut näillä kulmilla vettä. Joo. Ja pohjoisessa taas hirveet vuodet. Semmosta se on Australiassa, äärimmäisyyksien maa. Jatkamme matkaa Bathurstiin nyt sitten.